loistaa vielä, mutta puhutaan kontravirtaisesta ja velttovirtaisesta. Mikä ero näin tässä nyt sitten on? No, Virtanen oli meidän ensimmäinen bändi, jolla toki tehtiin jo tämmöiset Muumimuumia ja Hiljaa isiä ja muuta, jotka tuli sitten hiteiksi. Sen jälkeen kun mä olin meidän Virtanen oli ensin. Kuuluisimpia on Elektroninen Ekstaasi ja Lolita ja monet tämmöiset ikiliikkoja, joita monet on tehneet. Ja sitten kun mä lähdin pois siitä, niin monet luuli sitä kontravirtaista eli konttista. Muks, mutta mä olin kitaristi ja sävelsin ne ja sanotin ne biisit ja sitten niitä tehtiin vielä kontravirtainen, oli tavallaan vanha Virtanen, joka vaan muutti nimensä ja teki nämä hitit. Ja sitten kontralla oli Jerry Cotton, että mulla joku aina sanoi, että se on hieno se Jerry Cotton, mutta todellisuudessa paras ystäväni Mauri Muukkonttinen laulaa sen, vaikka meillä on aika samanlaiset äänet, kun me lauletaan. Että ne on järjestyksessä Virtanen, kontravirtainen, kontra. Sitten sulla on tuttavuuksia myöskin Juisen ja Mikko Alatalon. Me oltiin, pojathan tuli vasta opiskelemaan Tampereelle, että mä oon ollut pikkupojasta siellä 13-vuotiaana tuli Tampereen lyseoon, ehdin yhden käydä Hämeenlinnan lyseon yhden vuoden, niin kuin Irvin Kuurmakin aikoinaan yhden vuoden kävi, mutta Irvin erotettiin. Niin me törmättiin siinä opiskelija-aikoina, mä näin Juisen tai Koitusinti joskus 73 jossain opiskelijapileissä esiintymässä ja meistä tuli heti hyvät ystävät ja sitten meillä oli jopa yhteinen bändi nimeltään Välikausitakki siinä 7778, eli siinä oli Alatalo, Rinne, Leskinen ja minä ja tehtiin aikamoisia huumorikeikkoja ja meillä oli aika erilaiset näkemykset, pojat halusivat selvästi varsinkin Alatalo miellyttää kansaa, mä taas halusin herättää, musta on aina ollut tää kansan sivistäjän ja terapeutin ja siinä mielessä herättäjä saarnamiehen tunne sisällä tai kipinä tai palo, että mä en oikein viihtynyt siinä sitten enempää ja tänä päivänä me ollaan taas uudestaan sitten kyllä ystäviä poikien kanssa. Ja varsinkin Juisen kanssa me ollaan aina oltu.